niin, huomenta. Nyt kuulkaa päästiin. Kun ei niitä hemmetin kukkeja ei saada, niin nyt lähdetään kirjolohia koittamaan. Onhan nyt sentään kesä. Pakko lähteä näin aamulla, kun niin tällä on vielä viileitä, koska mulla ei ole mitään repoasua, mitä voisi pitää silleen päivällä, kun on lämmin. Mutta tällä aamulla vielä viileä, niin voi käyttää tätä repokuvaa. Ei mulla muuta syytä olisi siihen, mutta joo, ei tullut pukkeja. Meillä on vielä mahdollisuus kuitenkin ehkä ensi viikon loppuna mennään hiipimällä koittamaan johonkin muualle. Nuo saa nyt olla mun puolesta jo. Kyttäystorniin pitäisi tehdä vielä ja kyttikoppi pitäisi tehdä ja sille pitää hakea se peräkärry. Hankkia ovet, ikkunat, seinät saadaan juhannuksena ja niin edespäin. Mutta nyt mennään oikeesti kirjolohja koittamaan Saarijärvelle. Nyt on hyvä chanssit kyllä niinku. Luulisin näin, että ei ole mitään ongelmaa. Täällä on kanootti mukana. Mä eilen sen virittelin. Otan tuohon viereen pienen kuvanpätkän siitä, että nyt on valmista ja on viehet ja kaikki mukana. Että aivan varma juttu. Kello on nyt 5.37. Mulla on 6 aikaa siellä. Edetään ihan hyvin viileän ilman alan aikana. Niin kalastelemaan. Kuka muu tällä hereillä on tähän aikaan? Mutta joo, mullahan olikin tuossa silloin kun kasattiin sitä tai purettiin se kyttikoppi hässäkkä, mikä se nyt on, torni, niin Mikahan siihen sitten rylkäs paikalle ja tässä on pieni pätkä, tässä matkan kuluksi voidaan katsoa, että matkan kuluksi matkustusajan ratoksi. Joo. Kuitenkin, panna pyörimään. Se oikeasti luko ohjeet. Käyttöohjeet. Ja nuo on oikein syventynyt. Mutta kato nyt tää ohjetta. Täällä on miljoona sivua, että älä. Tää on amerikkalainen malli. Täällä on hankittu niinku, siis ekalla sivulla alkaa heti jo, että seurauksena näiden ohjeiden laiminlyönnin seurauksena voi olla vakava vamma tai kuolema. Ankkuroitua maahan tai kuolet. Älä tee sitä tätä kuolemaa. No tämä on hauska. Varoitus. Tällä tuotteella on ehdoton painorajoitus. Älä käytä tätä tuotetta, jos ylität kokonaispainon rajoituksen. Mikä se on? Näiden ohjeiden laiminlyönnistä voi olla seurauksena vakava vamma tai kuolema. Mikä se painoraja? Ei löydy mistään. En löytänyt. Kauja määrä. Mutta se, katsotaan, se painorajoitus nyt kertoo sen, että kumpi pitää käyttää, sinä vai minä? Niin. Jos se menee kuten justiin kriittiselle rajalle, niin mä en saa käyttää ollenkaan, niin ole hyvä. Jos mä saan käyttää, niin se on mulle. Mutta maanantaina 1.6. alkaa Jalasjärven naisvoimistelijoita järjestämä juoksukoulu. Jalasjärven naisvoimistelijoita juoksukoulu? Niin, miehille. Onko se sen naisten takaa-ajo? Eikö? Se on eri laji. Justiin, sä nyt juoksemaan mennään, polvet kestä sellaisia. Vesijumppa korkeintaan. Syksyllä ja kunnossa. Täällä on niin kuuma, että mun piti vaihtaa nimittäin repohousut jahtijaksiin, kun oli liian kuumat. Siinä kävi niin. Mä pistin viesti, että nyt pitää äkkiä repo tehdä joku kesäasu. Säkin justi ostit sen, niin ei voi käyttää. Eihän tähän nyt mitään ohjeita tarvita oikeasti. Ei. Mikä se on? Tää on kato penkki, missä istutaan. Aha niin, se on penkki. Mutta miksi täällä on kumminkin sitten nää reijät? Isäkas sen kiinnikin laittaa. Niin joo. Pidetään tuumaustauko ja sitten ruvetaan suunnittelemaan. Ehkä huomenna. Se tulee kasaan kyllä ihan varmaan tänään, jos ei tänään. Eikä huomenna. Niin. Ihan näinä päivinä. Ja keretään, kato vielä. Jahtikausi on pukin osaltani puolisvälissä. Keretään ihan hyvin vielä. Niin. Näytetään ohjeet, miten helppo se on kasata. Tästä me lähdetään nyt. Joo, sellaista. Hemmetin turvallinen on tommonen kyttitorni. Ei niinku, tähän lämpiä kaikki jalat ja kädet ja ratit ja onko tämä nyt turvallista, että ratti on niin kuuma, ettei pysty sormella koskemaan? Autopilotti ajaa itsestään, varmaan sen takia, kun pitää olla tämmönen, kun joo, pitää ratista kiinni, kun se on niin kuuma. No, kuitenkin. Niin, mobiilikeittiö juttu on hauska.
Siinä on pieni pätkä vielä siitä, kun Mika on nyt saanut oman mobiilikeittiön valmiiksi. Ei mennyt yhtään Mikalla yli. Käydään katsomassa, että minkämoista... No ihan pieni esittely, mutta peräkoutista vaan vähän vilautti mobiilikeittiö tässä, mutta kurkataanpa sinne. Mobiilikeittiö. Ai täällä. Tää menee muuten pikkusen yli sitten, hei. Sun piti vaan tehdä samalla niin kuin mullakin. Niin. Ei onnistunut. Ei. Sitten mä näppäränä, niin tästä neulon tietenkin pussin vielä suojapussin päälle. Niin, että se pysyy puhtaana. Niin. Täällä on tuulensuoja. Kaikki. On. Tuolla on keiti. Kantokahvat ja kaikki. Jaksaa sen kantaa enää? Jaksaa. No niin. Meillä nimittäin on se mobiilikeittiö patle sitten. On. Tulossa. Ei vielä. Ei vielä. Tää saa tuo kyttikoppi ensin valmiiksi ja ei kun tuo kyttitorni, kyttikoppi, kauris jahti. Ei sitä tule yhtään mitään. Joo, näyttää liian hyvältä. Kilpailuaiheena on sitten se, että valitaan, kumpikin saa valita toiselle jonkun raaka-aine. Mutta molemmat käyttää samoja. Joo. Kumpikin saa valita siis itselleen yhden. Voisi sanoa niinkin päin. Niin. Kyllä. Joo. Mutta mennään tuohon myöhemmin. Joo. Mennään kasaamaan tuo hemmetin torni. Kyllä, oli hieno. Ja me tehdään semmonen mobiilipatle, jolla testataan sitten, että kumman mobiilikeitti on parempi niin kuin ominaisuuksiltaan ja no, kumpi on parempi kokki. Totta kai. Saa laittaa ehdotuksia, että mikä meidän kilpailun ruokalaji on, kun me kilpaillaan siitä mobiilikeittiön paremmuudesta, eli herruudesta, kyllä. Niin jo. Mutta se telekkä, pönttö, talitiaispönttö kilpailu, missä oli ensin telekkää otettu ja Instagramissa on sitä kilpailu ollut ja sitten meillä vaihdettiin talitiaisen kilpailuun, kun se telekkä ei tullut koskaan sinne. Ja nyt siellä on tullut kyllä harmitus. Voi. Kyllä siellä joku tieskin varmaan tämä, miten siinä käy, mutta siinä oli yhtenä päivänä ollut sitten tikka, kutsumaton vieras pöntössä. Annetaan kuva tuohon viereen. Kyllä, sitten oli vienyt sieltä ainakin, muistaakseni, 4 munaa. Tai 3. No, sinne jäi kuitenkin sitten 7 siellä oli. No, sitten tintti tulee sinne ja hautoo sitten niitä ja niin edespäin. Seuraava päivä, rosvo tuli ja vei perkele kaiken. Tikka tuli ja vei ihan kaikki munat. Ei jäänyt mitään. End of story. Siihen loppu. Se touhu. Nyt pönttö on tyhjä. Joten jos joku arvasi, että mikä päivä ja tikka vei kaikki, niin siellä voi lippiskin tulla ehkä. Mutta eipäs enää hepotella enempää. Nyt mennään Saarijärvelle. Mä oon äärettömän varma siitä, että joka tapauksessa meikäläinen saa 2 kirjolohta, niin voidaan sitten hyvissä mieli olla 9 aikaa jo aamupalalla kotona savustin käynnissä ja niin edespäin. Mutta lippiksestä muuten varmaan tulee sitten eri teksteillä. Joku pyyteli, että pitää olla, jos ei tänään eikä huomenna, niin ihan näinä päivinä lippisiä. Minä vastasin hänelle, että ei ole vielä, mutta jos ei tänään eikä huomenna, niin ihan näinä päivinä se tulee sinne. Nyt kalaa. No niin, nyt ollaan perillä ja onkin muuten sitten viimeisen päälle kiva keli. Ei tuule yhtään. Haetaan luvat tuosta, ei kuluteta aikaa siihen enempää, otetaan lupa ja äkkiä järvelle. Tuollahan muuten sitten avautuu maanantaina, kun tämä koronahässäkkä rajoitukset vähän pienenee, niin kahvila, ravintola, karvanpesä. Loistava paikka, kato, kun ensin oot päivän tuolla kalastamassa, et saa mitään, sitten meet tuohon ja vetäisit ison pitkän laihan pepsin ranskalaiset pihvin. Ai, se on mahtavaa. Mut siellä kannattaa käydä, kun tulee tänne päin. Nyt mennään laskemaan venhe vesille. Mikä voi mennä pieleen siinäkään. Varmaan mela on jäänyt kotiin. Oho. Mela on jäänyt varmasti kotiin. Pitäisiköhän meidän mennä tuolta noin. Ja no ei mennäkään, kun siellä on näköjään joku muu, niin rupeaa nauriskelemaan meille. Ajetaan ympäri. Nyt on kuulkaa sitten ihan melkein kaikki, mitä kalastaja voi vaatia. Ainut huono puoli kaneetissa on se, että mennään niinku eteenpäin. Tää pitäis vetouistella, niin se on se siimahoko ja edessä oli pakko nostaa sitten tuo systeemi niin, että se on
Vapa on niinku ylöspäin, pää yli. Saa nähdä, että tulee siitäkin taas. No niin, sitten ollaan valmiita. Sitten ei muuta kuin menoksi. Heti mennä skarata jo. Ven minulta. Ikään kätevää tämäkin touhu taas vaan on. Ai niin, mä unohdin. Tässä sinne päähän laittaa semmonen lisäpaino nimittäin. Tää on niin peräpainoinen nyt, kun mulla aiheutuskuuri on epäonnistunut pahemman kerran. Mutta ai että, on tää nyt mahtavaa. Kyllä. Mutta onkohan täällä kirjolohia kuinka? Kuinkahan täällä on kirjolohia? Mennäänkö tommosella tosi pienellä vaapulla? Tuo on kiva. Kirjolohiahan tänne tulee kyllä tosi hyviä useita, varmasti niitä on. Nehän tulee sitä Savon taimenelta. Tulikin muuten mieleen siitä, että siellä oli yksi semmonen katsoja ja laittoi, että hän onkin hommissa siellä Savon taimenella. Hän laittoi siellä videon pätkiä, että minkä, mä ajattelin nyt videon pätkiä, että minkä näköistä siellä kalan kasvattamalla oikein on, että tuota, niin se laittoi meille pätkiä. Painaa tähän viereen pyörimään niitä sillä välin, kun mä vaan sormeen tämän koukun. Mikä tässäkin on vielä? Muuten hyvä, mutta jarru ei toimi kovin hyvin. Voi vitsi, mä jarru rikki. Pääskö mä tämän huolta? No, se nyt on niin just se, mitä kalaa saada muuten. Niin, siinä oli niitä siellä on niitä polski. Aivan liian helle poskalasta tuolla haavilla. Mutta. Kiitoksia kuule sinne. Nyt en muista kuka se oli, mutta pannaan nimi siihen ruutuun. Ja Savon taimen oli vaikka. Kovin lujaa ei vasta soudella, koska tuo hornetti, kun se on, niin se ui tosi nopeasti syvälle. Tässähän ei ole syvää. Muistakaa, kun lähdette kalaan, niin huoltakaa ensin virvelit ja muut. Testatkaa nyt ees. Toki mulla on toinen tuolla autossa valmiina tätä tilannetta varten, mutta siinä pomppas tuossa jo. Meillä on talo ihan varmasti kohta. Jarrut ei toimi yhtään. Ei mulla olisi muovipussia, mihin mä vaan saaliit. Tällaiseen perussoutuveneeseen, niin tämmönen kaneetti on paljon parempi, kun tässä on perusasetuksissaan tämmönen kunnollinen selkänoja. Mennään tuonne rantaan, otetaan heti kahvit siitä, kun kello on kuitenkin jo parti yli 6. Kaloja käy pinnassa, tuossa kävi äsken. Tuolla kävi sitä edellisen kerran. Kaksi kertaa siis käynyt nyt kalat pinnassa. Että perho voisi olla hyvä värkki täällä. Kyllä aamut on mun juttu. En mä kyllä illalla, kun se kaudis passitushommakin, niin ei pääsin nukkumaan ollenkaan. Niin se oli kyllä liian kamalaa. Tänne aamuherääminen ei ole mitään ongelmaa. Mä en koskaan ollut täällä aikaisemmin veneellä. Niin kuin siis oopas joku työ. Tykypäivä oli, mutta se nyt ei ollut kalastusta. Nyt tässä on hyvä ottaa kahvipaussi. Onhan tää nyt hienoa, kerta kaikkiaan. Mahtavaa. Ja parhaassa seurassa. Yksin siis. Nyt tullaan kalastamaan oikein. Tuli vaan tuulen mukana tänne. Tän reunalta semmonen veto tuosta. Käännytään tästä saman tien. Nyt rupesi tuo jarrukin toimimaan vähän, sitä räppläsi tossa, niin se oli vaan jotenkin kuivana. Kuivana ei saa käyttää oikein mitään.
ehdottoman tärkeitä, että kosteet rasvattuna. No niin, heti kiinni jossakin. Se oli kaislaa tuossa. Tiihän lujaa pitäis mennä. Ei yhtään tiihä. Harjoitellaan. Tää tässä semmonen kalastusaiheinen lippis. Joo, se on hyvä idea. No, kivi pohjassa. Pikkusen hitaammin siis. Tiihän syvää tässä on. Oho, tässä vettä aika lailla. Kyllä se ei nytkään tuu taas mitään, niin mä kyllä lopetan kaikki nämä harrastukset. Nyt on mennyt jo 10 minuuttia. Täällä on peruutuspeili tähän. Näkee tänne taaksepäin. Se on hyvä idea. Täällä on lasipää. Mä miksi täällä on niin kirkasta? En mäkään mitään auttanut. Tässä kanssa ostaa oikein kunnon lasit. Sen kalastusurheilulasit. Ei kun kalastus, aurinkolasit. Katsotaan se, missä kunnossa tuo meidän viehe tuolla on. No niin, siellähän oli sitten jo. Tuommoisella mennään siis. Panna vähän pienempää kohtaa, josta on liian suuri. Kyllä nyt mennään vähän kahvitauolle taas, se on varttitunti. Melottu ympäri. Eikä mitään. Ei oo muutkaan saanut, se on pääasia. Tulko siellä perässä taas tuulenvereen mukana ja juodaan kahvit rauhassa. Kyllä, tänään saa syödä illalla savustettua kirjolohta. Itse pyydettyä. Mahtavaa. Ihan mahtavaa. Tuli muuten mieleen siinä, katteli aamulla somemaailmaa, niin se valkoposkihanhet. Minäkin käyn allekirjoittamassa se kansalaisaloitteen siitä valkoposkihanhien metsästämisen mahdollistamisesta. Sehän olisi kivaa. Totta kai viljelijöille, kun ne syö kaikki meidän leivätkin, niin kai tämä voisi ampuakin sitten. Käy sinäkin allekirjoittamassa. Pannaan tuohon vielä näitä linkkejä alapuolelle ja muualle. Niin sinne nyt 50 000 pitää saada täyteen. Siellä on varmaan joku 40 000. Mennään mekin sinne. Mä käyn heti allekirjoittamaan juotamaan kahvin. Niin. Jajajajajaj. Onkohan tuo kellua vai uppoa tuo mun vaappu? No, se selviää kohta. No onhan se käynyt siellä taas. No nyt se meni sotkuun. Ylläri. Tää muuten uppoa tää mun. Ilman kun se menikin pohjaan. Otetaanko toinen mikä ei uppoa? Kellua vaappuni. Voi pitää taukoa paremmin. Melomisesta. Jahas. Tää on kyllä ärsyttävä, kun on aina kiinni kaikki toisissaan. Missä mun pikku vaaput on? Onko ne joku on varastanut? Mikäs tämä kello? Eihän te uskalla muin koittaa, sehän puttuu tuolla. Pannaan se ensin tähän siimon päähän ja kokeillaan sitten vasta. No nyt kello. Yes. Kokeillaan tommosella nyt. Eikö se nyt hemmetti mennyt tuolla? Ainoa ruuvin taakse, mikä tuolla on. Tulikin huono heittää eteenpäin, kun se tuuli vei sen heti tuonne. Malla on tehnyt meille erittäin hyvät voikkarit. Malla tulee polkupyörillä tänne ja pidetään evästauko sitten. Mutta kyllä kuulkaa, tuo korona on sen verran aiheuttanut, että ei päässyt ollenkaan kevätretkelle. Meillä on aina ollut semmoinen kevätretki, missä me on käyty Helsingissä oikein. Ja siellä on semmoinen Finlandia kaviaari paikka. Ja kirjolohen mätiä, kun sekin on tosi hyvää kyllä, mutta sitten oikein kun pääsee sammenmätiin, eli skaviaariin, niin sitähän ei tänä keväänä päässyt tekemään, kun oli kiinnitty paikat ja teikäveinä semmonen ei onnistu, kyllä pitää saada pöytäpaikka aina. Ja me ollaan sitten aina alkuvuodesta joka vuosi niin kerätty pulloja ja myyty kaikkia roinaa pois ja kerätty semmonen kaviaarikassa. Se on vähän kallis paikka niinku. Mutta kerran vuodessa pystyy oikein säästämään sitä varten, niin panas tähän väliin sinne pieni pätkä, missä on. Käytiin viime keväänä kaviaaria syömässä ja vähän maistelemassa niitä, niin
tähän väliin semmoinen pätkä. Palataan tänne sitten, kun rupeaa tapahtumaan. Kyllä, me tiedetään, no, mitä, mitä me halutaan. Mehän mennään tällä neljän setillä. Ja sitten tuota, niin otetaan se kuohuviinipullo sen. Näin, primantti. Jahka, me löydän sen täältä vielä nyt sitten. Meidän pitää taltioida täällä tämä meidän mahtava tapahtuma taas. Tosi hieno. Onks teillä joku juhlapäivä? Meillä on aina juhlapäivä, kun tänne tullaan. Joo. Ei tarvitse mitään edistä syytä olla. Se on hyvä. Reissun kohokohta. Tämä oli varmaan se ainoa syy tulla Helsingin kohdassa. Tämä on meidän vakiopaikka aina. Tuleeko se uudestaan, kun mä olen ollut? Eikä ikinä tule. Niin se ei enää saa etukäteen. Kiitos. Aivan törkeä hyvä tulos. Onko minä koskaan kertonut mitään? Olet kertonut aina, mutta me ei koskaan muista. Jos mä aloitan takaa vasemmalta oikealla, se ensimmäinen on Siberiasamme. Se on meidän idolisin. Ei se venäläinen ositra, se on number one. Se on kaikista suosituin, kaikista tunnetuin. Ja viimeinen on peukokauka, mitä se on Jempon. Kyllä. Hienoa. Kiitoksia. Nyt on kuulkaa hieno alustus ja sitten katsotaan vähän lähemmäs. Kiitos. Ajan premiäriin. Tämä tuka on niin kallis arvosti, että ei saatu tiputtaa yhtään hukkaan tänne pikkupalveroon. Tämä on ehdottomasti parasta. Tämä kerran vuodessa pitää saada kaviaari. Sitten lähdemme. Kiitos. On kuulkaa hieno aamu. Kello alkaa olemaan hieman yli 7 ja nyt alkaa kalankin syöntiaika jo tunnin ollut. Nyt kävi pohjassa, voi voi. Tai jossakin heinän tupossa. Täällähän on aivan loistavat nämä heittomahdollisuudet, kun tämä laituri menee tästä läpi. Ja siinä on kiva, kun ootto-ongella taikka viskoa tuossa sitten tuota niin virveliä järveen. Tää tulee kokeilemaan semmoista joku kerta. Sitä ootto-onkea kyllä. Mä en ikinä saanut sillä mitään. Paitsi siikoja on tullut kyllä. Ei voinut ottaa oikeata kuksaa mukaan, kun täällä on maitoa täällä kahvissa. Mä kuksella on mitään käyttöä, kun ei saa maitoa laittaa. Jos ei juo mustana kahvia, niin se on ihan käyttökelvoton esine. Minä ainakin rupean käyttämään sinne kyllä sitä. Siellä on lokkikin saanut jonkun kalan tuolta. Kaikki muut saa kalaa, paitsi minä. Minä takaisin päin. Tehdään U-käännös. Lähdetään takaisin kohti kalavesiä. Ne on tuolla päässä järveä aina. Ne on aina toisessa päässä järveä kalavedet. Kohta pitää päästä vessaankin, kun kahvia kitana. Siellä oli sinisorsa lähti tuosta rannasta. Simo. Tää koittaa kyllä vielä sitä hiirenloukkua. Ootto onkea, tuukerä täällä. Tuossa on linkki siihen hiirenloukku kalastamiseen kevätjäillä. Se voi katsoa ajankulus, kun tässä ei tapahdu mitään taas. Nyt on huoltotauko. Mennään tuonne rantaan. Nyt taisi jäädä kiinni.
vaikutus vähän siltä, että jäi kiinni. Ainakin jännää. Jarrukin toimii. Onneksi tämä kaneetti on niin kevyt, että tätä soutautuu. Noin. Pelastimme tilanteen. Siinä on hyvä, kun me ollaan mennyt rantaan, niin ei tarvitse olla pitemmästi. Mennään jäätelylle rantaan. Seuraavalla videolla mennäänkin varmaan tosiaan, niin kuin sanoin aluksi, niin kyttikopin peräkärryä noutamaan valmiiksi. Sitten odotellaan niitä seinäpaneelita seuraavana. Ja sitten käydään melko varmaan vähän tutkimassa, että jos löytyisi paikka, missä tiedustelemassa vähän tuolla muualla päin, että jos pääsisi viikonloppuna sitten vielä kaurista kyttäämään tai hiipimään, niin kuin joku oli toivonut, että me ei nyt Teemu hiipimään. Se on kyllä loistava idea kameroiden kanssa. Mikä voi mennä pieleen, ei yhtään mikään. No nyt näkyy jo pohjaa pikkusen. Päästäänkö me rantautumaan tuonne? Siinä oli iso kivi, oliko hyvä, ettei osuttu. Noin. Uhho. Tämä oli semmonen tunti puolitoista. 2 tuntia melkein. Nyt pieni tauko. Kahvilla pullaa. Ei oo pullaa. Mulla on laihutus kuurilla. Palaan hetken kuluttua. Joo, retkituoli pitää olla mukana ja saa pitää kunnon tauon. Tää on vähän kahvia, sitä on vielä jäljellä. Pitäisköhän pitää semmonen päivä oikein, että sovitaan. Tullaan kaikki tänne Saarijärvelle, Jalasjärven Saarijärvelle kalastamaan. Sovitaan joku päivä. Pidetään kalakilpailu, se on palkintona sitkeä rotta. Voisi ottaa vaikka mobiilikeittiöt mukaan sitten ja siinä voisi tehdä kirjolohta sitten paistella pannulla ja muuta vastaavaa. Onko ketään mukana? Pankaa kommenttia alle, kuka tulisi. Jos saadaan edes pari henkilöä, niin saataisiin oikein kilpailu aikaiseksi. Joo, se on hyvä idea. Pistäkää kommenttia alle, jos kiinnostaa tulla kalastamaan. Hyvä idea. Nyt juodaan nämä ja sitten painetaan takaisin järvelle. No niin, eiköhän meillä ole tauko pidettynä ja lähdetään ottamaan nyt se kala sitten. Retkituoli mukaan, lippis päähän. Eikä sattunut mitään. No niin. Nyt se on taas kaikki. Tämä on kyllä kalastamisessa tyhmää, kun on jatkuvasti solmussa nämä vehkeet. Se on hyvä. Sille mennään. Noin. Mennään ihan rantaa pitkin. Nyt tuosta on kyllä oikein tosi hiljaa. Kävikohan pohjassa? Tai heinissä? No kyllähän se kävi. On haastavaa, kun se on niin matalaa. Onkohan ne kirjolohet tuolla syvemmällä vai matalammalla? Ja missä ne on? Ei varmaan missään. No niin, nyt on malla päässyt tänne polkupyörällä. Heippa hei! Mihin mennään evästauolle? Mennäänkö me tänne laiturille vai siihen sinne tuolille? Siellähän paistaa aurinko. Joo. Ei mitään oo tullut. Kyllä ne hyppi nyt tuolla on, mutta en mä oo
saanut mitään. Niin. Onneksi meillä on voileipiä. Nyt mennään syömään. Mennään peruuttamalla tällä kertaa. Kävitsä uimassa? Valla kävi uimassa. Se on hullua homma se. Oho, täällä oli vettä aika paljon. No niin, nyt lähdetään syömään. Pikku hetki. Oli mallan tekemät ihan loistavat. Ihan loistavat. Poikkarit syötynä. Sitten vielä pari kiekkaa ja katsotaan miten käy. Varmasti käy hyvin. Ei tule täältä puolelta, kun se on tuo... Muuten Ottossa tuo... Viehi kohta tuossa. No ikä. Pitääkö vaihtaa taas viehettä, kun tuo tuntuu. No mennään yksi kiekka, tällä ei ole menty vielä. Tällä ei ole menty vielä tuosta reunusta. Katsotaan nyt miten käy. On semmonen puolisen tuntia vielä aikaa ja sitten mennään. No nyt on hyvä. Tuuli rupeaa vähän yltymään, mutta eiköhän me mennään tonne rannempani, niin siinä ei niin tuule. Nyt katsotaan miten käy. Toivottavasti käy hyvin. Et ei oo muutkaan saanut. Se on aina se pääasia. Ei kyllä paljon oo muuta kalastajiakaan. Yksi Ootto onkia ja sitten oli aamulla toinen, mutta ne lähti jo. Kyllä. Nyt odotetaan sitten. Sitten vaihdetaan vielä yksi. Sillä mennään loppuun ja sitten me olemmekin valmiita. Pelataan punaisella. Se voisi toimia. Taas loppuu pian aika kesken. Ei tule. Ei tule. Joo, mutta tämä on hyvä reeni nyt. Ensimmäinen kerta, ei se olisi ollut kiva, kun olisi tullut heti kalaa. Vielä ehitään monta kertaa. Monta kertaa. Nyt kun saatiin pää auki, niin on helppo tulla aina aamuisin pistäytymään. 3 tunnin keikka. Tuuli on vähän yltynyt. Kanotti alkaa olemaan aika tuuliherkkä tässä kohtaa. Mennään tonne tuulettomaan päähän ja sitten aletaan jännittämään. Joko nyt soi lopputunnari. Tarkastamme vieheen, ettei ole käynyt pohjassa, kun piti niin kovaa tulla äsken, kun tuuli otti. Näin helposti tämä ottaa tuulla tämä kanetti, että se kääntyy pärräyttää. Sitten viimeinen rundi tästä. Nyt katsotaan, vieläkö meidän nappaisi. Vai päästään kotiin ja käsiä likaamatta. Kyllä, nyt taitaapi olla semmonen homma, että kivasti väpättää, mutta ei tainnut tulla tällä reissulla meille mitään. Mutta hyvä reini, hyvä reini. Nyt vähän tiedän, miten se mennään ehkä. Ja uudestaan joku aamu ja on melko varma, että sitten me kyllä onnistutaan. Mikään ei voi mennä pieleen sillä kertaa. Nyt ei muuta kuin itse kukin vaan lepäilemään ja syömään. Ja sitten palataan ensi viikolla. Ei ensi viikolla. Meillä me ensi viikolla mennään kärryä hakemaan ja kaurita. Nyt rupes tuulemaan. Kaurita.
kyttäämään. Ei muuta kuin seuraavalle videolle. Morjens!